Hei, elämme todella mielenkiintoista aikaa. Yhtäkkiä on tullut todella vaikea tilanne. On tullut erilaisia ongelmia, jotka johtuu tästä tilanteesta, joka tällä hetkellä vallitsee. On tullut maailmanlaajuinen pandemia ja ihmiset kokee turvattomuutta. Tämmöisenä aikana meidän tulee kääntyä elämän Jumalan puoleen, etsiä Jumalan sanasta ohjeita, että hei, mitä tämmöisissä tilanteissa voi tehdä tai mitä Jumalan sana, mitä toivoa se antaa meille. Ja tässä aivan hiljattain eräs henkilö soitti minulle ja sitten kysyi tällä tavalla, oikeastaan kriti, kritisoi minua tällä tavalla, että hei, että ei saisi tota niin julistaa sillä tavalla, että nyt Jeesus voisi auttaa joka asiassa, että eihän Jumala nyt pysty ihan joka asiassa auttamaan. Ja kun kuuntelin tätä hänen, hänen keskusteluaan, niin siinä tuli heti mieleen kohta, jossa sanotaan, että Jumalle mikään ei ole mahdotonta ja Jumala tuli auttamaan meitä ennen kaikkea mahdottomissa tilanteissa, ja Jeesus voi auttaa meitä joka ikisessä ongelmassa. Sen takia me voidaan kokea turvaa vaikeiden tilanteidenkin keskellä, ja vaikeet tilanteet on meille ikään kuin mahdollisuus kääntyä Jumalan puoleen. Meillä on mahdollisuus kirkastaa uskoamme silloin, kun meille tulee haasteita, ja monesti meidän ongelmat on sitä, että me me keskitytään katselemaan pelkästään ongelmaa. Vaikka tässä vallitsevassa tilanteessa, niin sä voit ajatella tällä tavalla, että ei onpa kauheeta, tämä koko tilanne on hallitsematon ja sä seuraat koko ajan vaan uutisia ja, ja katselet sitä ongelmaa. Mutta Jumalan sanan näkökulma on se, että me irrotettaisiin meidän katseemme pois ongelmista kohti elävää Jumalaa. Ja meidän tulisi katsella aina Jumalaa, koska Jumalalla on se ratkaisu joka tilanteeseen. Ja kun me häntä katselemme ja kiinnitämme häneen huomiomme ja kuuntelemme häntä, niin hän ohjaa meitä missä tahansa tilanteissa eteenpäin. Ja joku on sanonut tällä tavalla, että ilo on sitä, että meillä on Kristuksen läsnäolo. Ilo ei ole sitä, että meiltä puuttuu ongelmat. Eli meidän ilomme ei ole sidottu olosuhteisiin. Niin, me, niin kauan kuin me eletään joka ikinen päivä, me voidaan kokea iloa Kristuksessa, koska Jeesus on meidän ilomme ja Jeesuksen läsnäolo on meidän kanssamme. Ennen kaikkea semmoisissa tilanteissa, missä yhteiskunnan turva romahtaa, niin silloin me voimme kokea sitä todellista iloa Kristuksessa ja meidän tulisi todella löytää tämä, koska ilo Herrassa on meidän heikkoutemme, vaan Raamattu sanoo, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemme ja on aina mahdollista kokea iloa Jeesuksessa Kristuksessa. Ja me löydetään tämmöinen ongelmakeskeinen tilanne Israelin kansan kohdalta. Kun Israelin kansa oli erämaassa, niin se oli valtavasti ongelmia. Ja kansa alkoi katselemaan pelkästään näitä ongelmia ja valittamaan tästä tilanteesta. Voidaan lukea neljännestä Mooseksen kirjasta luku 21 ja 5. Ja kansa puhui Jumalaa ja Moosesta vastaan. Minkä tähden te johdatitte meidät pois Egyptistä, kuolemaan erämaahan? Eihän täällä ole leipää eikä vettä, ja me olemme kyllästyneet tähän huonoon ruokaan. Eli kansalle tuli tämmöinen ongelmakeskeinen näky ja ongelmakeskeinen asenne. He unohti tässä hetkessä, että hei, Jumala oli vapauttanut heidät orjuudesta, Jumala oli antanut mannaa taivaasta, enkelien leipää oli, kalliot oli avautuneet ja kalliosta oli tullut vettä juotavaksi. Jumala oli pitänyt heistä huolen, mutta he unohti kaiken tämän ja hän valittamaan olosuhteista. Hän alkoi napisee Jumalaa vastaan ja tämä taistelu oli epäuskon ja uskon taistelu ja epäusko alkoi vaikuttamaan tuon kansan sydämessä sillä tavalla, että he alkoivat näiden ongelmien takia kääntymään ikään kuin Jumalaa vastaan. Ja tämä tilanne etenee sillä tavalla, että Jumala lähetti tänne kansan sekaan myrkkykäärmeitä. Ja nämä myrkkykäärmeet puri, puri kansaa sillä tavalla, että paljon tuota kansaa kuoli tuolla erämaassa. Ja tässä hetkessä kansa alkoi hätääntymään, että hei, nyt meillä on niin valtava ongelma, hallitsematon tilanne, että me tarvitaan, me tarvitaan apua Jumalalta. Ja tässä ongelmatilanteessa kansa kääntyi Jumalan puoleen. He tuli Mooseksen luokse ja sano Moose, Moosekselle tällä tavalla, me teimme syntiä, kun puhuimme Herraa ja sinua vastaan. Rukole Herraa, että hän poistaa käärmeet meidän kimpustamme. Ja Mooses rukoili kansan puolesta. Ja tässä hetkellä, tässä tilanteessa, niin kansan ehdotus ongelman ratkaisemiseksi oli se, että hei, poista tämä ongelma, niin sitten meillä on hyvä olla. Poista nämä käärmeet täältä erämaasta. Niin sitten kaikki on taas hyvin. Tämä oli se kansan ratkaisu tähän tilanteeseen. Mutta Jumala ei toiminut tällä tavalla. Jumala sanoi tällä tavalla Moosekselle: Tee itsellesi käärme ja pane se tangon päähän, niin jokainen purtu, joka siihen katsoo, jää eloon. Ja Mooses teki tämän vaskikäärmeen. Ja kuka tuli tämän vaskikäärmeen luokse? Ketä käärme oli purru? Kes oli tämä käärmeen myrkky? niin tuo käärmeen myrkky pakeni tuosta ihmisestä ja se ihminen jäi eloon. Eli Jumala toimi sillä tavalla, että Jumala toi vastauksen sinne ongelmien keskelle. Ja tällä tavalla Jumala toimii hengellisesti yhä tänä päivänä. Hän haluaa tuoda aina vastauksen sinne meidän ongelmiemme keskelle. Nämä ongelmatilanteet vaihtuu. Tänään meillä on korona, ehkä huomenna joku uusi ongelma. Ehkä sulla on jotakin muitakin ongelmia elämässä. Mutta mitä sun tulisi etsiä on se, että mikä on se vastaus niiden ongelmien keskelle. Ja vastaus oli tämä vaskikäärme. Ja mitä tämä vaskikäärme kuvasti? Luetaan se Johanneksen evankeliumista kolmas luku ja 14 jae. Niin kuin Mooses ylensi käärmeen erämaassa, niin pitää ihmisen poika ylennettämän, että jokaisella, joka häneen uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Elikkä... Tuo pronssinen käärme, joka pystytettiin erämaassa ongelmien keskellä, keskelle, se oli vertauskuvaa Jeesuksesta, Kristuksesta. Ja Jeesus tuli ja hän toi vastauksen meidän ongelmiemme keskelle. Häntä katsomalla, häneen uskomalla, kaikki synnin myrkky pakenee meistä. Ja meidän todellinen ongelma on se, että myrkkykäärme on päässyt meitäkin puremaan. Saatana on, on purrut meitä, ja missä kaikissa on tuo synnin vaikuttava voima. Ja tuo synnin myrkky tulee viemään meidät kuolemaan, ellei me saada apua. Mutta kiitos Jumalalle, että Jeesus tuli. Ja hänen uskomalla tuo synnin myrkky pakenee. Ja se on se meidän todellinen ongelma, että meillä on tällainen myrkytystila. Ja Jeesus tuli korjaamaan tämän ongelman. Kaikki nämä olosuhteet, ne ei ole tärkeitä, vaan se, että olosuhteiden keskellä meillä on Jeesus Kristus. Meidän ei tulisi tänäkään päivänä kertoa Jumalalle, että kuinka suuria ongelmia meillä on vaan enemmän meillä tulisi olla uskon asenne, että me sulle ongelmille, kuinka suuri Jumala meillä on. Me voimme voittaa kaikki pelkomme ja, ja mennä tässä omassa vaelluksessa eteenpäin. Ensimmäinen Johanneksen kirje 4.8 sanoo tällä tavalla, että pelkoa rakkaudessa ei ole, vaan täydellinen rakkaus karkoittaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta, ja joka pelkää, se ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa. Ja joku on sanonut tällä tavalla, että sillä minuutilla, kun minä aloin pelkäämään ihmisiä, sillä minuutilla minusta tuli käyttökelvoton Jumalalle. Niin kuin tapahtui Pietarille, kun hän kielti uskonsa. Hän alkoi pelkäämään olosuhteita, ihmisiä. Ja hänestä tuli käyttökelvoton Jumalalle. Ja tällä tavalla meidän ei tule käyttäytyä. Meidän tulee antaa pelolle hallintavaltaa vaan etsiä Kristuksen läsnäoloa siellä erämaavailuksen keskellä, niissä ongelmatilanteissa, missä me menemme. Ja Jumalan rakkaus karkoittaa kaiken pelon pois. Ja miksi tämä on tärkeää? Jos me voitetaan pelkomme, niin silloin me voidaan päästä tällä omalla vaelluksellamme loppuun asti. Mutta jos ei meidän pelot ole voitettuja, niin me tuletaan tekemään päätöksiä peloista käsin. Ja meidän elämämme ei mene sinne, minne Jumala haluaisi, sen menemän. Ja saatana hallitsee pelolla ja pelko tuli syntiin lankemuksesta. Sieltä kun saatana pääsi puremaan ihmistä, tuo käärme saatana puri ihmistä synnin voimalla sillä tavalla, että tuo myrkky tuo pelkoa ihmisten elämään. Eri tavalla heijastain, häpeää pelkoa, pelkoa mitä tahansa tämmöistä ikävää, niin nyt Jeesuksen Kristuksen voima karkoittaa tuollaiset pelot ja tuollaisen häpeän, niin että me voimme elää missä tahansa olosuhteissa niin kuin semmoista elämää kuin Jumala haluaisi. Me voidaan elää rohkeasti. Meidän ei tarvitse pelätä mitään. Ei edes kuolemaan, koska Jeesus on voittanut kuoleman vallan. Ja mikä on se vastaus siihen, että me voidaan voittaa pelkomme, on se, että me ymmärretään Jumalan suuruus. Jumalan pelko syrjäyttää kaikki muut pelot. On kuullut kerran tämmöisen kertomuksen, Israelista semmoista miestä, joka pelkäsi koiria. Aina kun hän meni kylään, kohti kylää ja hän kuuli koirien haukkuvan, hän kääntyi pois tuolta tieltä ja lähti takaisinpäin. Ja kerran kun hän lähestyi kylää ja koirat taas haukku, hän alkoi pelkää koiria ja hän kääntyi pois takaisinpäin sinne, mistä hän oli tullutkin. Ja kun hän jatkoi sitä tietä eteenpäin, niin yhtäkkiä susi pomppasi häntä vastaan. Ja hän säikähti tuota sutta niin paljon, että hän kääntyi takaisin ja juos nuitten koirien ohitteja, hän ei pelkän, pelännyt ollenkaan noita koiria, kun hän oli kohdannut sen suden siellä, ja se susi oli säikäyttänyt häntä sillä tavalla, että hän juos koko matkan sinne kylään pelkäämättä koiria. Ja mitä tuossa tilanteessa tapahtui? Tuossa tilanteessa tapahtui sellainen asia, että suurempi pelko syrjäytti pienemmän pelon. Ja on olemassa yksi terve pelko, se on Jumalan pelko. Ja Jumalan pelko ei ole mitään lamaannuttavaa, tai tämmöistä... Kauheaa pelkoa. Se ei ole pelkoa siinä mielessä, mitä me käsitellään tämmöistä pelkoa, joka tulee saatanan vihollisen maailmasta, vaan Jumalan pelko on semmoista Jumalan kunnioitusta ja Jumalan suuruuden ymmärrystä. Ja kun me ymmärretään, kuinka suuri Jumala meillä on, niin missä tahansa tilanteessa me mennäänkin, niin kaikki pelot pakenee. Jos me annetaan Jumalalle pelko, niin me ei pelätä ihmistä. Me ihmisiä varten, me tälle maailmalle, me Jumalaa varten. Ja näissä kriisitilanteissa meillä on mahdollisuus kohdata näitä pelkojamme. Sulla on mahdollisuus kohdata näitä pienempiä pelkoja ja, ja vahvistaa sun uskoa, kohdata Jumalan suuruus uudella tavalla. Nyt sulla on pysähtymisen paikka. Nyt sä voit olla hiljaa Jumalan edessä. Sä voit tutkia elävää Jumalan sanaa. Sä voit löytää ikiaikojen Jumalan, johon me ollaan turvauduttu täällä Suomen maassa ennenkin, joka on ollut meidän voimamme. Meidän apumme, kuinka suuri hän on ollut, kuinka hän on, hän, on, hän on muuttanut olosuhteita, kuinka hän on ilmestynyt monella ihmeellisellä tavalla, vaikka niin kuin toisessa maailmansodassa Suomen sotilaille. Jumala on voimallinen, mutta meidän tulee kääntyä tässä vailuksen aikana Jumalan puoleen. Ei, ei napista häntä vastaan, vaan, vaan ymmärtää, että hän on suuri ja peljättävä Jumala. Hän pystyy auttamaan meitä. Ja... Kutsun teitä kaikkia, ketkä katsotte tätä ohjelmaa, niin tehdään yhdessä parannusta. Pyydetään anteeksi meidän rikkomuksia, meidän syntejämme, että Jumala voisi ilmestyä meidän maahamme ja tuoda virvotuksen ajat. Haluan tähän loppuun vielä rukoilla sun kanssa yhdessä. Rukoillaan, että pelko pakenisi ja se, että me voitaisiin nähdä se Jumalan antama vastaus meidän ongelmiimme. Me voitaisiin nähdä Jeesus Kristus ja me voitaisiin nähdä hänet niin suurena, että se syrjäyttäisiin. Kaiken pelon pois meidän elämästämme. Rakas taivaallinen Isä, me rukoilemme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Poista kaikki pelko meidän elämästämme. Anna meidän nähdä sinut sellaisena kuin sinä olet, niin että pelko pakenee pois meidän elämästämme. Aamen.